Mun koko vuosi on nyt semmonen ihan niinku, mä en muista yhtään mitään. Siis mä en muista mun vuodesta mitään muut kuin mun työharjoittelun. 2016. Mä oon tavannut tosi paljon uusia ihmisiä. Mä oon saanut 2 uutta ystävää. Mä oon muuttanut 4 kertaa ja mä oon juonut ainakin 800 kuppia kahvia.